No tanssitalohan on tämmönen melkein 100-vuotisen unelman ruumiillistuma siinä mielessä, että tanssikenttähän on toivonut jo pitkään omaa taloa toiminnalleen. Ja vihdoin nyt sitten pitkän hankkeen myötä niin täällä ollaan tanssitalon aulassa ja tämä kaikki on nyt toteutunut. Tanssitalo pitää sisällään oikeastaan kaksi salia, tämmöistä muutojoustavaa black box-tyyppistä salia. Ja nämä salit nivoutuu tähän osittain vanhaan kaapelitehtaaseen ja osittain tähän uudisosaan, joka sitten ollaan ratkaistu tällaisilla monikäyttöisillä aulatiloilla myöskin osaksi tätä laajaa kaapelitehtaan kulttuurikeskusta. Kaikki tilat oikeastaan on pyhitetty ja osoitettu esittävälle taiteelle. Arkkitehtuuri oikeastaan tanssitaloon, niin sehän on siis vähän syvällisempi asia ja se tässä yhteydessä lähtee tosi voimakkaasti rakentumaan siitä käytöstä ja sen käytön tarpeista. Tämä on valtavan ahdas tontti ja tämä todella liittyy tähän jättiläismaiseen kaapelitehtaaseen. Ja tässä oli vielä puisto, joka piti korvata ja vähän siirtää. Ja tässä oli asurakennuksia on tossa ja toimitiloja. Niin valtava haaste just tämä toiminnallinen suunnittelu. Ja sitten samalla kanssa toteuttaa nämä tanssijoiden haaveet siitä monikäyttöisyydestä ja joustavuudesta, mitä nämä salit nyt sitten on ihan huipussaan, huipputeknologialla varustettuna myös. Joo, että tämä on ihan siis Euroopan kärkitason tekniikkaa sisällä pitävä salikokonaisuus. Ja täällä tosiaan tämä toimii kuin kone, eli kaikki on sen ehdolla hoidettu. Ja salin kootkin on sitä luokkaa, että taitaa olla Pohjois-Euroopan suurin pelkästään tanssille osoitettu esiintymistila. Me ollaan valittu tähän niin kuin esimerkiksi julkisivuihin niin, tällaisia ratkaisuja, jotka viestii tämän tanssin ominaispiirteistä, eli rytmistä ja painovoimaa uhmaavasta tanssilajista tai taiteen tyylistä. Ja adaptoitu paljonkin elementtejä ja aiheita kaapelitehtaasta tähän uudisosaan. Tämä on tosi luonteva tämmöinen kulttuurin tehdasrakennus tämmöisen vanhan tuotantolaitoksen yhteydessä. Tärkeä juttu oli meille tehdä tuommoinen uusi aula koko kaapelitehtaaseen. Et koko tätä hanketta edellä se, että me käännettiin toi ennen tanssintalohanketta koko logistiikka tuonne ulkokehälle. Ja sillä niin kun kunnioitetaan sitä, että tämä talo on täynnä taiteilijoita, joilla on hirveän tärkeä myös tämä roudaus, jotta tämä törmäyskurssi ei olisi niin kun tavallaan tappanut sitä, mikä on hirveän tärkeää tässä talossa. Eli niin kun olla taiteen tuotantotila ja tekemisen tila.